Runsas kuukausi sitten Itämerellä sattui Euroopan vakavin merionnettomuus toisen maailmansodan jälkeen. Nyt uusintana nähtävä ykkösjuttu palauttaa mielimme nuo tapahtumat raportissa Mayday Estonia. Necessary. Syyskuun 28. päivänä Itämerellä luonnonvoimat ottivat selkävoiton ihmisestä ja hänen erehtymättömäksi uskomastaan tekniikasta. Tieto Estonian onnettomuudesta aiheutti epäuskoisen tyrmistyksen ja sitä seurasi hätä laivalla olleiden ihmisten kohtalosta. Samalla uskomme ihmisen ja hänen rakentamiensa järjestelmien kaikkivoipaisuuteen sai ankaran kolahduksen. Monen on ollut vaikea hyväksyä ajatusta, että luonnonvoimien aiheuttama ihmisen elämän sattumanvaraisuus on aina kuuluva kokemuspiiriimme. Yksi tapa väistää tätä totuutta on etsiä syyllisiä, milloin tekniikasta, milloin toisista ihmisistä. Erityisen vaikeaa tapahtuneen sulattaminen on siellä, minne syyttävät sormet osoittavat. Silloin on syytä muistaa, ettei kukaan yksittäinen ihminen, kokonaisesta kansakunnasta puhumattakaan, ole toista paremmin suojattu luonnonvoimia vastaan. Tämä seuraavassa nähtävä raportti on omistettu Estonian uhrien muistolle, kaikille niille, jotka yhä surevat omaistensa puolesta, sekä niille, jotka itseään säästämättä tekivät parhaansa onnettomuuden tuhojen rajoittamiseksi. Kymmenien uutistoimittajien ja kuvaajien materiaalista raportin on koostanut toimittaja Markus Leikola. Eurooppa Estonia. Sicilia, Eurooppa Estonia. Estonia, this is Sicilia, Europe, replying on channel 62. Sicilia, Europe. Estonia, this is Sicilia, Europe, on channel 16. Sicilia, Europa, Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, Mayday. Sicilia, Europa, Estonia. Estonia, Sicilia, Europa. Are you calling Mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on siellä? Sicilia, Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Sicilia, Europa. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma tälle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linen apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa komposition? Siis meillä meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä. Okei, selvä. Ryhdytään toimiin. Sicilia, Europa, Mariella. Joo, Europa, Mariella ja vai Europa, seksa. Joo, hördu, fick du klart för dig deras position? Är det de som är här till babord om oss? Nej, jag fick ingen position av dem, men de måste nog vara här i närheten. De har 20-30 graders styrbordslagsida och blackout. Ja, jag tror att de som är på vår babordsida här ungefär en 45 grader kanske. Okej, ja. Jag börjar käppan just. Sicilia, Europa, Estonia. Estonia, Sicilia, Europa. Oletteko tulossa apun? Joo, kyllä. Voitteko sanoa ihan, onko teillä mitään paikkaa tarkkaan? Mä en osaa sanoa, koska meillä on blackout tässä. Joo, te näette meidät kyllä vai? Kuulen kyllä, joo. Okei, me ruvetaan selvittämään teidän paikkaa nyt tässä pieni hetki. Joo, selvä, että me tullaan apuun totta kai, mutta meidän täytyy nyt määritellä teidän paikka. Helsinki Radio, Helsinki Radio, kanal 16.
Helsinki. Mariella, Silja Europa. Joo, herra Mariella. Joo, har du fått någon synkontakt till Estonia alltså? Nej. Måste börja försöka hitta den någonstans då. Det är lite svårt att säga då när det inte har någon position. Silja Europa, Estonia. Jo, Estonia, Silja Europa. Mä sanon sulle paikan nyt. Joo, anna tulla. 59 latituutia, pieni hetki. 22 astetta. Okei, 22 astetta. Selvä, lähdetään sinne. Elikkä siis 59 latituutia ja 22 minuuttia. 59, 22 minuuttia longituudista. 21.40 itäistä. 21.40 itäistä, okei. Todella pahalta näyttää nyt tässä kyllä. Joo, ja pahalta näyttää, me ollaan tulossa, ja se oli 21.40. Tien päästä sä olet. 48, okei. Kello 22 tulin vuoroon, ja oli todella hiljaista, radioliikenne oli aivan hiljaista, ettei ei kuulu mitään. 01.24 sain kanavalla 16 Mayday-viestin alukselta Estonia. Så får vi på ett meddelande, Mayday-meddelande från Estonia, att hon har 30 graders slagsida och har blackout. Tän ensimmäisen viestin jälkeen, joka kesti noin vajaa 2 minuuttia, alukseen ei saatu enää yhteyttä kertaakaan useista yrityksistä huolimatta. Ganska kvickt får vi också då order om att klargöra helikopterdäck då helikopter är på väg ut. Så då drygt en timme efter Mayday-meddelandet så rapporterar Mariella att de har hittat människor i vattnet. Problemet under natten är ju det att det är väldigt hårt väder. Och då för att inte gå ur askan i elden så får vi manövrera båtarna här försiktigt så att vi inte då kör ihop med varandra. Vidare i början var vi väl också lite osäkra på hur det var med Estonia om hon hade sjunkit ordentligt. Men vattendjupet runt platsen var 90 meter så vi bedömde ganska snabbt att vi kunde då manövrera runt där utan att ta hänsyn till henne. Onnettomuuspaikka sijaitsee noin 100 kilometrin päässä Turusta. Ja aluksessa oli 679 matkustajaa ja 188 miehistön jäsentä. Muutama minuutti sitten tulleiden aivan viimeisimpien tietojen mukaan tällä hetkellä merestä on pystytty poimimaan noin 40 henkilöä. Ja tämä vaihe sai alkunsa viime yönä kello 1.24. Nimittäin Estonia lähetti kansainvälisen Mayday-hätäsanoman, jonka jälkeen välittömästi yhteys laivaan kokonaan katosi. Alueelle lähetettiin pelastushelikoptereita, jotka saapuivat tuonne Uuttoon vesille vajaata tuntia tuon hätäsanoman jälkeen. Tämän jälkeen laivasta ei ollut enää mitään havaintoa. Paikalla myrsky vain yltyi. Tulevoimakkuus on tälläkin hetkellä 25-27 metriä sekunnissa ja tietenkin täydellinen säkkipimeys ja sade myöskin vaikeuttivat havaintojen saatia. Niinpä tuossa kello 5 mennessä tai 5 jälkeen oli merestä pystytty poimimaan noin 20 henkilöä ja nyt pelastuneita on noin 40. Paikalla olleet pelastusasiantuntijat, pelastusmiehet sekä muun muassa merivoimien sukeltajat ovat ilmoittaneet tämän aamun kuluessa, että kun onnettomuuden sattumisesta on nyt jo kohta kulunut 6 tuntia, on hyvin epätodennäköistä, kuinka kauan tai ihmiset pysyvät elossa. Ja myöskin meidän lämpötila on tällä hetkellä alle 10 astetta.
Näin ollen, mitä ilmeisimmin on tällä hetkellä tai tällä haavaa tapahtunut Suomen historian suurin merionnettomuus. Mutta kuten sanottu, olimme juuri äsken yhteydessä merivartioston kommodori Raimo Tiilikaisen, joka sanoi, että siellä on paikalla tällä hetkellä 5 autolauttaa, 13 helikopteria, jotka hoitavat pelastustoimia. Myöskin meidän kuvaajamme on paikan päällä helikopterin kanssa, mutta paikallaolo on erittäin rajattua näiden pelastustöiden johdosta. Niinpä me saamme hieman myöhemmin lähetyksessä sitten kuvaa tuolta onnettomuusalueelta. Onnettomuus tapahtui kansainvälisillä vesillä Suomen kalastusalueella. Suomalaisten ja ruotsalaisten voimat yhdistettiin pelastusoperaatiossa, jonka johto keskitettiin Turkuun. Ensimmäinen lehdistötilaisuus järjestettiin siellä 5:00, 3,5 tuntia Mayday-kutsun jälkeen. Paikalla olevan sään vuoksi ja pimeiden vuosi pelastutehtävä on etsintätyötä korkeassa aallokossa erittäin vaikea. Veden lämpötila on 10-15 asteen luokkaa kaikkineen. Tietää, että suojattomana vedenvarassa oleva ihminen ei kauan selviä. Pelastustyötä jatketaan helikoptereiden ja näiden alusten voimin, jotka paikalle on hälytetty kaiken aikaa. Tehtävä on erittäin vaikeaa. Se on helikoptereiden pääasiassa tapahtuvaa ihmisten nostamista pintapelastajan avulla. Paitsi että on vaikea löytää näitä uhreja, se myöskin vie paljon aikaa, koska vain 2 ihmistä kerrallaan voidaan vinssata kopteriin. Onnettomuuslaivan kotisatamassa Tallinnassa presidentti Lennart Merestä tuli 8:00 kansakuntaa kokoava voima. Koordinaatit, tuukka mun koordinaatit turvallisuudesta, niin rauha pian. Siinä on. Koordinaatit on 59 graadia 21 minuuttia pohjalaijuista ja 21 graadia 22 minuuttia idäpikkuista. Eesti oma praeguses ylesehituses on vainemaa ja seda tyyppi helikopterit, nagu Suomen vabariik neid oma päästetöödes on öösel ja ka praegu kasutanud. Eestil ei ole lihtsalt raha nende hankumiseks. Kaukana Itämeren rannikosta Suomen uloin rannikkolinnake Utö joutui yllättäen merkittäväksi pelastuskeskukseksi. Justi ostaa. Hei, odotatko ihan sekunnin? Joo, niin mitä? Viimeksi äsken, kun tuolta läksin, onnettomuuspaikan johtaja ilmoitti, että pelastuneita olisi ehkä jo parisenkymmentä, mutta tilanteen tieto tässä, että mitä meillä on tullut, että on 10. Että meillä ei ole vielä tarkkaa tietoa siitä, että onko joku alus saanut pelastetukseni. Veden lämpö ei nyt ole luultavasti ihan 10 astetta, että se on yli ja se pidentää tätä, mutta me elämme tällä hetkellä sitä aikaa, että jos on suojaton ihminen vedessä, niin alkaa olla kriittiset ajat kyseessä. Joo, pieni hetki. Mä katson, me nimittäin koko ajan odotetaan, että me saataisiin semmoinen lista, missä on todella, ketkä siellä laivalla on ollut, mutta me saatiin vasta, ei ole älä asti, G-hen asti vasta tuli aakkoslista. Et valitettavasti mä en voi nyt vielä tarkistaa sitä, että ovatko he olleet laivalla. Me ollaan koko aamupäivä odotettu, että me saataisiin tämmöinen lista.
lista, että voitaisiin tsekata, että ketä todella siellä oli. Kirjoitetaanko se pehmeällä vai kovalla pehmeällä? Ei valitettavasti ole sitäkään. Joo. Näin, tää on ikävä. Kaikki me tähän osastoon kuuluvat olemme vapaaehtoisesti tähän erikoisosastoon aikana hakeutuneet ja vapaaehtoisista ei ole ollut pulaa. Nythän tämä onnettomuus sattui Suomen kalastusvyöhykkeellä, mutta aluevesillä ja ulkopuolella. Että tämä on nyt todellakin kansainvälisen oikeuden kannalta rajatapaus. Kuuluuko tämä lippuvaltiolle eli Virolle vai Suomelle tämä tutkinta? Ja tästä tullaan aamupäivän kuluessa todennäköisesti ulkoministeriöiden välityksellä, mutta vasta tämän valtioneuvoston istunnon jälkeen niin keskustelemaan Viron viranomaisten kanssa. Mutta siinä tapauksessa, että Suomi, tai että Viroon, tämä tulee Viroon tutkittavaksi, niin Suomi on valmistautunut antamaan kaikkea mahdollista apua, koska se maatukeutuminenhan joudutaan tekemään täältä Turusta käsin. Olemme täällä nyt vasta itse asiassa perehtyvässä tilanteeseen. Meillä on lisää tutkijoita Helsingistä tulossa. Ja nyt ihmisenä, me kaikki olemme ihmiset, paitsi että joissain roolissa ihmisenä haluan vielä lisätä, että minulla on, niin kuin monella toisella virolaisella, ruotsalaisella, suomalaisella, hollantilaisella ja niin edelleen, on edessä aika vaikea päivä vielä siinä mielessä, että listoilta ilmestyy nyt nimiä, jotka oli matkustajalaivalla. Emme tiedä vielä niiden nimiä, kaikkien nimiä, joita on pystytty pelastamaan. Mutta matkustajan listalla olen minä jo löytänyt ensimmäiset ystävät. Hangon, Turun ja Tukholman sairaaloiden ohella pelastuneita evakuoitiin myös Ahvenanmaan pääkaupunkiin Maarianhaminaan. Yksi pelastuneista oli 29-vuotias ruotsalainen Kent Härstedt. Den här gemytliga och trevliga stämningen som fanns inne i baren då människor skrattade och sjöng och festade och hade det trevligt bara på ett par sekunder kunde förbytas i en total kaos. Helt plötsligt så lägger sig båten på snedden och flickorna som står, och står i baren och säljer, de får allt som står i baren över sig och faller till golvet. Samtidigt så faller massvis av människor rakt in i väggen, bryter armar och ben. Och för ett ögonblick så blir det en alldeles förvånande stämning. Människor har inte riktigt fattat vad det är som har hänt. Så för någon liten sekund ställer man människor upp och bara tittar på varandra. Det känns i alla fall som människor bara helt plötsligt tittar på varandra och inte kan inse vad som har hänt. Pöytä kaatui ja vatsalaivu kaatui ja kaikki. Ja mä huusin kaverille, että nopeasti ulos. Ei ole mitään muuta mahdollisuutta. Mä lähdin juoksemaan mut kaverista. Mä en tiedä, mikä kaveri hän ei. Minä olin siis allruumis masinas. Siis hakkasid tunnid vähemisi verlema. Siis ma tulin üles, seal oli vahimehaanik seal seisis motoristiga. Ja siis me vaatasime kaamera, meil on aparell mõlemad tagante eest. Eespoolt aparell läbi selle ukse, mis seal seespool on. Tuli vett sisse väga kõvasti ja väga kiiresti. No se on taas yhteystä, hei. Kuule, mihin tämä puhelu tuli nyt? Ahaa, all right. No mä olisin halunnut kysyä ihan vaan kysymyksen siitä, että nyt katsos, kun tänne tulee suuri määrä puheluja. Tässä oli Puolasta ja Kanadasta tuli äsken kyselyt siitä, että missä päin maailmaa nämä henkilöt, jotka he tietävät näiden listojen perusteella olevan hengissä, niin mistä löytyy tieto siihen, että missä he ovat nyt?
No, kun tämä on siinä mielessä akuutti, että kun puhelin soi koko ajan, niin mä haluaisin antaa tuota jonkinnäköisen tiedon näille itkeville omaisille. Ja sitten toinen kysymys, niin onko teillä tullut uudempi lista? Mun listalla on nyt 122 nimeä. Först människor på något organiserat sätt försöker hjälpas åt eftersom ingen på egen hand kan klara sig att ta sig ut. Men efter ett tag så blir det individuella satsningar på att ta sig upp. Alltså. Och i det här sammanhanget så alla de som är skadade har ju oerhört svårt att i det läget att komma någon vart alls. Jag kommer starkt ihåg speciellt en kvinna som jag möter när jag kommer ut på däck. Hon har brutit antingen ena eller bägge benen och hon vädjar till alla att hjälpa henne och få tag i en flytväst. Och till sist lyckas vi ge henne en flytväst, men det var djungelns lag som gällde där. Alla de starka de lyckades både få tag i flytväst och kanske också på något sätt skapa sig bästa förutsättningar för att kunna klara sig. Jag menar i korkeammalla kohdalla täällä missä pelastusveneet on. Kun pelastusveneitä mun tietäkseni ei saatu yhtään ennakkaan siltä puolta ulos. Jatketaan. Tämä valoisa aika käytetään mahdollisimman tehokkaasti hyväksi, että koko ajan etsintä siellä alueella on käynnissä ja jatkuu. Tosin toivo siitä, että suuremmassa määrin pelastuneita löytyy, alkaa pikkuhiljaa hiipua, mutta toivomme edelleenkin, että voimme löytää eloja ja parhaimmin yritän siinä. Jag träffade uppe på däcken en tjej som heter Sara som nu också finns här på sjukhuset. Vi klättrade tillsammans upp genom staketet som då hade blivit ett slags takräcke som man måste klättra igenom för att komma upp på ena sidan av båten eftersom för att kunna hoppa från bästa stället fick man klättra upp på då ena sidan av båten. Alla andra klängde och försökte komma upp. Så det är nästan omöjligt att göra det på egen hand. Jag knuffade upp Sara först och sen så när Sara stod på översidan så sträckte hon ner händerna och hjälpte mig att komma upp jag också. Innan vi hoppar så bestämmer vi oss för att vi ska gå ut och äta middag i Stockholm nästa vecka när vi ska träffas i Stockholm. Så vi bestämde det och sen så försvann både hon och jag ner i djupet. Då trodde jag faktiskt att min sista stund var kommen. Jag drogs ner i djupet och jag hade fått någonting kring benet, några linor eller några snörningar från båten som gjorde att jag drogs djupare och djupare ner.
Staff. Mun täytyy nyt valitettavasti sanoa, että tällä hetkellä mitään sellaista tietoa nyt ei ole, että hän olisi ollut näiden tällä hetkellä listoissa olevien pelastuneiden mukana. Jos odotat ihan siinä linjalla hetken. Onko nyt niin, että oletettavaa nyt on, että siis kaikki nämä paikat, jotka on ilmoittaneet, niin enempää niitä ei tule? Tämä on niin kuin se, joo. Niin jos rahtilaivassa voisi olla. Joo, no kyllä tämä onhan se, mä ymmärrän tämän, kun järjellähän tämän ymmärtää, mutta nämä ihmiset kun soittaa, niin ei nyt ajattele välttämättä enää järjellä. Vaikka ruotsalaisia olikin uhrien joukossa enemmän kuin muita kansallisuuksia, Turma kosketti, jos mahdollista, vielä syvemmältä Viroa. Uudelleen saavutetun itsenäisyyden menestyskertomus oli saanut symbolinsa laivassa, jolla oli sama nimi kuin valtiolla. Tämä töyttäisi jo viimeinen riisi nyt. Ja no, tällä oli plaan ammu laivalla, että maha tuli. Tällä oli juba teine töö ja kõik, aga oli veel vaja üks reis ära teha. Ja praegu teated ei ole. Nii et väga suur katastroof. Oleme näinud neid katastrooffilme ja nüüd kuidagi ise oled sellega seoses ja nagu ei ususki, et sellised asjad tänaval veel võimalikud on. Entinen nainen, lapsen ema, on tööl, paarmenena. Oli tööl ja homme piti vahetuse lõpetada. Meie tütar elab Itaalias. Ma pole julgenud talle veel teatada. Ma ei tea midagi, kas ta on elus või ei ole. Üks tyttö otti mun käteeni kiinni. Ja piti aika pitkä, mutta tyttö ei voinut, koska auttaa mitään, koska minusta roikkui vielä 2 tai 3 henkilöä. Ja vaan ottivat suusta kiinni panikissa. Ja pani käden suulla. Sitten oli yksi mies, veti mun sinne. Mä luulen, että meitä oli 6 henkeä siinä. Tässä. Me pelastus veneensä. Yksi menehtyy. Luultavasti heti. Aika pieni. Sitten yksi tyttö, tämä tyttö, mikä piti myyjikärjestäni kiinni, se kuoli. Noin tuntia ennen pelastusta. Det började svartna på ögonen på mig då. Och då, det sista jag minns är att linan av någon anledning släpps från min vänstra fot. Och jag vet inte, jag måste kanske ha svimmat bort någon kort sekund. För nästa sekund så befinner jag mig på vattenytan igen. Och efter ytterligare ett par sekunder så dyker det upp ett huvud till bredvid mig. Och vem är det? Jo, det är Sara. During the night we have not found any more casualties, any more bodies. The situation is nearly the same as in the evening. I stort sett största delen av de här timmarna så satt vi och kramade varandra. Jag tror mycket på att dels det här att vi liksom höll varandra nära varandra och höll den fysiska värmen. Och dels att vi uppmuntrar varandra hela tiden. Vi pratar med varandra på ett resonabelt och förnuftigt sätt. Jag tror att de här sakerna gjorde att vi två tillsammans hade ett sånt samarbete så att vi klarar natten på ett bättre sätt än många som kanske satsar på en egen linje där de... Och efterhand så dör då den ena efter den andra och de ligger kvar på flotten. Så vi ligger bland lik där vi sitter i flotten.
Tänään tutkijat, eestiläiset, ruotsalaiset ja suomalaiset tutkijat, me aloitamme, jatkamme tätä elojääneiden kuulemista. Ja nyt sitten meitä kiinnostaa tämä hylky nyt tavattomasti, että se olisi mahdollisimman nopeasti hyvää päästä näkemään sitä. Ja sitä aletaan nyt etsiä sen tarkkaa paikkaa, ja kun se löydetään, niin sen jälkeen nämä vedenalaiset robottikuvaukset aloitetaan. Siinä on ainakin nämä aluksen suuret osat, pystytään niiden yleistilanne suunnilleen katsomaan. Työ jatkuu niin pitkälle, kun vaan tarve vaatii siten, että meillä on tämä evakuointiasema täällä, minne odotamme näitä vainajia ja identifioimme heitä. Eile, kello 3. Kus on Tõnuma telgiks näpet? Ise helistas Turu haiglast. Ai! Tuge eest ära, noh. And I now will give the floor to our chairman, the Minister of Transportation of Iceland, Mr. Andy Meister. The video taken of the wreck of the mothership Estonia on Sunday, October the 2nd, shows that the bow visor of the vessel has fully separated from the rest of the vessel. The visor has not yet been located. The watertight bow ram that was located behind the visor is still in place, although there is a gap of about 1 meter along its top edge, which has allowed water to flow onto the car deck. Ja tässä näkyy sitten repeytynyttä teräslevyä. Tämän repeytymän on aiheuttanut visiiriä nostavan sylinterin irtoaminen visiirin mukana. Kun hydraulisylinteri on irronnut, niin se on samalla repässyt laivan keula seinästä terästä pois. Ei kukaan maailmassa tiedä reaaliajassa, mitä tuolla ulkona ja eri puolilla, maalla, merellä, ilmassa tapahtuu. Det känns helt overkligt, och den här natten lär nog för alltid vara den längsta i mitt liv. Minnen av de unga och äldre människor som fanns, och både tjejer och killar som fanns ombord på vår flotta som dog under natten. Det är man helt förtvivlad att man inte kunde göra någonting som helst för att hjälpa dem. Mitä tulee tähän hylkyyn sinänsä ja siellä oleviin vainajiin, niin minun mielipiteeni henkilökohtaisesti on, että se tulisi jättää sinne. Tämä koko ruljanssi alkaa uudestaan, jos sitä nostetaan, ja luulen, että se on aika ilkeä tunne omaisille, kun se revitään ympäri maapalloa olohuoneisiin, televisioruutuihin. Se kaikki kaamios, mikä sieltä näkyy. On luonnollista ja oikein reagoida voimakkaasti ja tunteenomaisesti näin suureen onnettomuuteen. Samalla havaitsemme itsestämme, että oma turvattomuuden tunteemme ainakin hetkellisesti kasvaa.
Ja se, mitä me kulloinkin tunnemme, on meille itse kullekin totta. Näin siitäkin huolimatta, että samaan aikaan tämänkin onnettomuuden seurauksena paljon varmistamiseksi. Silti on aina syytä muistaa, että luonnonvoimien ja ihmisen kohdatessa myös luonto voi voittaa.